Tervetuloa sarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Tämä aihe on mieliaiheeni, koska vanhana ateistina olen sitä mieltä, että ja moni muukin on, että evoluutioteoria, Darwinin kehitysoppi on se syy, minkä takia nuoret jättävät seurakunnat. Tämä asia on hyvin yksiselitteinen ja yksinkertainen ja palauttamalla usko Raamatun arvovaltaan ja jos pystymme osoittamaan, että tieteen menetelmällä, että Raamattu on täysin järkevä ja uskottava ja samalla tieteen menetelmällä, millä sen teemme, niin pystymme osoittamaan, että tämä Darwinin evoluutioteoria on pelkkää näennäistiedettä ja disinformaatiota, niin tuhoamme sen syyn, minkä takia nuoret on vieraantunut Raamatusta. On erittäin valitettavaa, että meillä on paljon seurakuntia, jotka haluaa olla huvikelpoisia ja yliopiston mielessä niin kuin uskottavia ja haluavat niin kuin kumartaa tätä ateistien harhaoppia, niin menevät siihen kelkkaan mukaan, että yhdistävät tämän alkuperätieteen ja Raamatun, ja se on kyllä katastrofaalinen erehdys, koska alkuperätiede on yhtä kaukana Raamatusta kuin itä on lännestä, ja alkuperätiede on pelkkää näennäistiedettä, eli ei ole alkurehdystä, alkumaapalloa, alkusolua, alkuihmistä, ei näitä ole ollenkaan, vaan luonnontiede ei käyttäydy tällä tavalla. Kosminen evoluutio, kemiallinen evoluutio ja biologinen evoluutio, ne on luonnonlakien vastaisia tapahtumia. Ei luonto käyttäydy sillä tavalla. Luomakunta hajoaa ja rappeutuu. Sen ymmärtää jokainen. Se on lämpöoppi, termodynamiikka, joka on kaikista vahvin luonnonlaki. Se menee täysin vastakkaiseen suuntaan kuin tämä väitetty evoluutio, jota tuputetaan joka paikkaan. Ja tämä on osoitettavissa virheelliseksi tämä darwinilainen evoluutio tieteellisen menetelmän. Mistä tuli yli 3000 erilaista hermosolua? Tuossa edellisessä jaksossa puhuin näistä eri soluista. Ihmisessä on 300 erilaista solua, jotka lähtevät kaikki yhdestä ainoasta solusta, jolloin sama DNA eli hedelmöityneestä munasolusta, ja siitä tulee sitten pikkuhiljaa epigeneettisen ohjauksen ja epigeneettisen informaation avulla 300 erilaista solua. Mutta ei se tähän loppunut. Mä puhuin tuossa aikaisemmin näistä ihmisen ihmeellisistä aivoista, niin ne on todella osoittautunut paljon ihmeellisimmiksi kuin tähän asti on tiedetty, sillä äskettäin löydettiin aivoista niin 3000 erilaista hermosolua, joilla joillakin on ihan oma DNAnsa. Eli aivot on ällistyttävä laite, että siellä on yli 3000 erilaista hermosolua, jotka on tässä verkostossa, joiden avulla me tätäkin ohjelmaa tehdään ja ajatellaan ja puhutaan. Se on jokseenkin järkyttävää, että sitten koittaa yrittää selittää, mistä sun aivoihin tuli niin kuin tähän valtavan verkostoon niin yli 3000 erilaista hermosolua. Eikä se siihen jää, kun siellä on ne tukisolut vielä sen lisäksi, että aivojen toiminnasta, niin emme oikeastaan rehellisesti sanoen ymmärrä yhtään mitään. Että tuossa oli jotakin vuosi sitten meidän ammattilehdessä juttu aivoista, jossa todettiin, että tiedämme aivojen rakenteesta melkein kaiken, mutta emme tiedä, miten ne toimivat. Eli se on tämän päivän niin kuin ongelma, että ei me tiedetä, miten ihmisaivot toimii, me ei tiedetä, mitä tietoisuus on, me ei tiedetä, miten me voidaan poimia. Vaikka jos me kuullaan sieraimiin tulee joku mummolan tuoksu, paistettu pulla tai jotain muuta kivaa mummolasta vuosikymmenten takaa, niin heti meille se maisema tulee niin kuin aivoihin. Kaikki värit ja kaikki vivahteet, niin miten se sieltä tiedostosta tietopankista poimittiin niin kuin silmänräpäyksessä, niin ei sitä kukaan tiedä. Se on ihmeellistä, mutta meillä on ihmeelliset aivot. No sitten tämä on jännittävä tämä aika, missä me eletään, koska DNA-informaation, perimäinformaation lisäksi on tullut tämä epigeneettinen informaatio, joka on valtavan suuri tietopankki siinä DNAn yläpuolella ikään kuin. Se luetaan siitä DNAsta, niin riippuen siitä, mistä kohdasta DNAta ruvetaan lukemaan sitä tietonauhaa ja mihin suuntaan, niin puhutaan niin sanotusta lukukehyksestä, joihin palaamme myöhemmin, niin siitä saadaan aikaan vaikka mitä.
Onko kaikkien koirien perimä sama? Onko niillä siis sama DNA? Aikaisemmin jo osoitin, että käsiteltiin tämä koirien jalostaminen, että suden kaltaisesta koiraeläimestä niin voidaan siis jalostaa 500 eri koirarotua. Ne on tosi erinäköisiä, jos ajattelet mäyräkoiraa ja tanskan dogia ja Irlannin susikoiraa tai puudelia, niin ne on todella erinäköisiä. Jos ne löytyisi fossiileina, niin sä merkkaisit ne eri lajeiksi, mutta kysymys kuuluu, että onko kaikkien koirarotujen DNA prikulleen 100% sama? On se. Kaikkien jalostettujen koirarotujen DNA on prikulleen 100% sama. No miksi ne on niin hurjan erinäköisiä, niin se kaikki tieto on siellä epigeneettisessä informaatiossa. Se on hyvin jännittävä asia ja se osoittaa sulle, että kuinka vähän me olemme tähän mennessä tietäneet yleensäkin biologiasta, kun on ajateltu vain, että se on DNA ja yksi geeni ja yksi proteiini ja se on sillä sipuli, niin ei se ole ollenkaan sinne päinkään. Että kaikki se, mitä sulle on opetettu biologiassa, on niin kuin vanhentunutta antiikkia. Että nyt me ollaan ihan uudessa aikakaudessa, puhutaan epigeneettisestä informaatiosta ja Tomi Aalto kirjoitti tuossa äskettäin kirjan Epigeneettinen informaatio ja kadonnut evoluutio, jota voi tilata luominen.fi kaupasta, että siitä sä pääset niin kuin näkemään vähän, että missä mennään tänä päivänä, että se kouluopetus ja yliopisto-opetus suurelta osin on täysin vanhentunut ja nämä on useimmat pudonnut täysin kärryltä nämä opettajat siellä, jos ei ole seurannut aikaansa. Että me puhutaan nyt ihan eri asioista kuin vielä sukupolvi sitten. Me puhutaan informaatiotieteestä, kun puhutaan biologiasta. Onko kaikkien jalostettujen kyyhkysten perimä sama? Jalostettujen kyyhkysten DNA on sama. Tässä on kyyhkysiä, jotka on jalostettu, ne on tosi erinäköisiä, että Darwinhan aikanaan jo harrasti kyyhkysten jalostamista, että kyllä hän niin kuin tiesi tämän, kun hän itse jalosti näitä kyyhkysiä, mutta Darwin meni niin kuin harhaan siinä. Emme nyt hirveästi syytä Darwinia, koska genetiikasta ei tiedetty mitään Darwinin aikana. Ja se on oikeastaan paradoksi, koska Darwinhan julkaisi kirjansa vuonna 1859 ja silloin genetiikasta ei tiedetty mitään. Ja Darwinin hyllyssä oli Gregor Mendelin kirja. Gregor Mendel hän keksi tämän mendelismin. Hän oli munkki, tsekkiläinen munkki, joka keksi tämän perinnöllisyyden. Ja Gregor Mendel lähetti Darwinille kirjansa genetiikasta. Se löytyi Darwinin kuoleman jälkeen hänen kirjahyllystään, mutta siihen aikaan kirjat oli semmoisia, että ne piti niin kuin paperiveitsellä avata joka sivu. Niin Darwinin kappale ei ollut avattu paperiveitsellä. Darwin ei toisin sanoen ollut lukenut Gregor Mendelin kirjaa genetiikasta. Ja vasta parikymmentä vuotta myöhemmin tajuttiin, että mitä Gregor Mendel oli tehnyt, koska häntä väheksyttiin ja halveksittiin, kun hän oli vain munkki. Niin hänen tutkimuksiaan ei pidetty tärkeänä ja ne hylättiin, mutta jos Darwin olisi lukenut Gregor Mendelin kirjan ja Darwin olisi omistanut paperiveitsen ja avannut ne sivut, niin ei olisi tullut tätä Darwinin lajien syntyä, koska ei Darwin mikään tyhmä mies ollut. Hän oli hyvä tekemään havaintoja. Jos hän olisi hoksannut, että tämä evoluutio-homma, niin ei se toimi silleen, kun hän kuvitteli. Että yksi paperiveitsi olisi voinut ratkaista historian kuluna. Ajattelen, miten hurjaa tämä meininki, että vasta parikymmentä vuotta myöhemmin niin huomattiin Gregor Mendelin nerous ja kun se huomattiin, niin Darwinin teoria uhkasi kaatua. Se oli hyvin suurissa vaikeuksissa, kunnes sitten keksittiin tämä mutaatiohomma, että ajateltiin, että mistä me saadaan se uusi informaatio, niin koska Mendel osoitti, että se on siellä se informaatio, sitä vaan jaetaan eri tavalla siinä, kun tulee tämä lisääntyminen, niin keksittiin tämä mutaatio, että tämä mutaatio niin kun aiheuttaisi ne muutokset ja sitten luonnonvalinta valitsisi, mutta nyt me tiedetään, että se mutaatio oli paha erehdys, koska mutaatio, eli sattumanvarainen muutos DNAhan, niin se on tuhon tie. Sieltä tulee syöpä, sairaus, muuta. Tämä uusdarwinismin väitetty mekanismi, jonka nimeä vieläkin yliopistossa vannotaan, niin se on täysin vanhentunut
satu, jolla ei ole mekanismia. Siis mutaation valinta niin ei tuota mitään muuta kuin tuhoa. Ja kun ihmisetkin on 99,9% samanlaisia, niin se 0,1% ero, niin mitä siellä on? Siellä on tuhoa, sairauksia, syöpää, kaikkea. Et ei se mutaatio niin kuin tappaa. Ja tämä on niin kuin aika jännä juttu, että Darwin itse niin näitä jalosteli, mutta koska hän ei genetiikasta tiennyt, niin hän ei hoksannut, että hän oli täysin väärillä jäljillä, mutta siinä ei ole enää perääntymisen mahdollisuutta, koska ajan henki Darwinin aikaan oli semmoinen, että piti saada joku teoria, jolla Mooses työnnetään syrjään, jotta voidaan ruveta riistämään kehitysmaita ja tappamaan mustia ja muuta, mitä tehtiinkin. Niin piti olla joku, joka laillisti tämän käytökseen, niin se otettiin riemumieliin vastaan tämä Darwinin teoria aikanaan, vaikka ei sillä ollut edes mekanismia. Ja nyt me tiedetään, että sillä ei ole mekanismia. Tämä oli niinku paha erehdys, mutta ajan henki niinku vaati semmoista niinku teoriaa, että päästäisiin niinku Jumalasta eroon, ja näin kävi. Ja seuraukset oli aivan karmeat. Se on ennen muuta, että toi Karl Marx, joka oli messiaaninen juutalainen, niin hän luki Darwinin kirjan sen jälkeen, kun liberaaliteologit oli tuhonnut hänen uskonsa, ja hän tajusi Darwinin kirjassa, että tässä on mulle niin kuin mekanismi, joka selittää tämän materialismin, ja hän halusi ottaa yhteyttä Darwiniin, mutta Darwinin vaimo, joka oli uskova, niin kieltäytyi siitä. Mutta me näemme Marxin vahvan vaikutuksen tänään, ja puhumattakaan Darwinin vaikutuksesta, ja molemmat perustu kammottavaan erehdykseen. Tässä kuvassa on taas Afrikan suurten järvien tämmöisiä kirjoahvenia, että sinne pääsi Niilistä tämmöisiä, tuhatkunta vuotta sitten, ehkä 2000 vuotta sitten pääsi tämmöisiä niiliahvenia, niin ne lajiutui äkkiä sinne ekologisiin lokeroihin, niin niillä on kaikilla sama DNA, mutta ne äkkiä valtaisi ja ne on hyvin monimuotoisia, että sä et uskoisi, että nämä on kaikki niin kuin täysin sama DNA näillä, että Jumalan luomat tämmöiset perusryhmät tai heimot niin muodostaa tämmöisen muuntelevan yksikön ja niillä on kaikilla sama DNA, mutta valtava muuntelupotentiaali, sopeutumismuunteluksi sitä kutsutaan ja se selittää tämän nopean muutoksen. Tämä on niin nopeata tämä muutos, että tämä ei ikinä niin kuin onnistuisi mutaatioiden ja luonnonvalinnan avulla, vaan se on siellä valmiiksi ohjelmoitu sinne DNAn yläpuoliseen epigeneettiseen informaatioon. Samoin tuossa on meillä kanalinnut, ne on kaikki samaa heimoa, osittain voi pariutua keskenään ja se on sitä Jumalan luomaa heimoa, joka muuntelee. Tuossa on sitten petolinnut ja sorsalinnut, sielläkin tapahtuu näitä risteymiä. Se on hyvin jännittävä asia, että Jumala loi tämmöisiä heimoja niin kuin sorsalinnut, kanalinnut, petolinnut, laululinnut, niin näitä on niin kuin eläinkunnassa noin 8000 erilaista. Onko eläinheimojen perimä sama? Hyvin jännittävä on tutkimus, mikä sen jälkeen on tehty näistä heimoista ja tulet ällistymään. Se oli suuri shokki tutkijoillekin, että mitä paljastui, kun näiden heimojen perimää tutkittiin, niin mitä niiden alkuperäistä paljastui. Paljastui, että ne kaikki heimot polveutuu muutamasta yksilöstä, jotka eli noin 5000 vuotta sitten, eli Noan arkista niin kuin pelastuneista muutamista eläinpareista. Tämä on kaikki kovaa tiedettä ja se on selvinnyt tässä viime vuosina tarkassa DNA-tutkimuksessa, että informaatiotiede on viiltävällä tarkkuudella vahvistanut myös Noan vedenpaisumuksen tosiasian. Kiitos kun olit mukana. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.